No niin, tervetuloa katsomaan, miten tehdään Microsoftin lomake Tietovisa Forms. Tässä käynnistät yksinkertaisesti selaimen. Menet Officen sivulle, office.com. Varmistat, että olet kirjautunut sinne koulun tunnuksilla, koska kaikki nämä ohjelmat eivät ole ilmaisia, vaan vaatii tämän Office-tilin. Forms on tässä. Käytetään tätä uusi Tietovisa-vaihtoehtoa. Tietovisan voi nimetä. Nämähän voi olla nyt monen tyyppisiä, Tietovisa-sana on liian kapea tässä, eli nämä voi olla mitä tahansa tehtävänantoja ja vastausten keräämisiä tai muita. Mä oon käyttänyt tätä monivalintavaihtoehtoa. Yksi helppo tapa on tehdä näitä kuvahakuja. Tämä on integroitu Bing, tämä hakee suoraan vielä tämmöisiä käyttöoikeudellisia kuvia. Näin on helppo lisätä tähän kyselyyn kuvia netistä. Tähän vaihtoehtoihin, näitä voi laittaa vaikka kuinka monta. Oikea vastaus pitää merkitä, oikeita vastauksia voi olla useitakin, jos laittaa tuon tuolta alhaalta päälle oikean vastauksen kirjoittaneille. Laitetaan tietynlainen viesti. Jos väärin vastauksen antaneille voi laittaa viesti. Lisää vaihtoehtoja. Vaikkapa näin. Pisteitä jaetaan kysymyksittäin. Täältä pitää valita sekoita vaihtoehtojen järjestys. Täällä on muitakin muun muassa tämä haarautumisvaihtoehto on mielenkiintoinen, koska täällä voi periaatteessa tehdä vähän pelimäisiäkin kyselyitä sen avulla. Eli vastaaja siirtyy eri kysymyksiin sen vastauksensa perusteella. Nyt ei käytetä sitä. Asetukset. Tämä täytyy avata kaikille, joilla on linkki, muuten se vaatii tilauksen opiskelijoilta myös ja kirjautumisen. Eli käyttäjät, joilla on linkki, voivat vastata. Voisi valita, että kysymysten järjestys sekoitetaan. Tähän kannattaa laittaa, että miten nyt sitten järjestääkään opetuksen, niin noin. Tämän hyvä puoli, että tämä taittuu tosi kauniisti puhelimella, eli pitäisi toimia meidän kohderyhmälle. Tätä ei siis tarvitse mitenkään valita, vaan riippuen siitä, millä laitteella opiskelija tulee käyttämään tätä, niin se näyttää erilaiselta. Sitten tulevat vastaukset voi avata Excelissä. Ne voi tarkistaa tästä. Ja en tiedä, onko tuolla julkaisemissa nyt mitään merkitystä, kun meidän vastaajat eivät tunnistaudu tänne. Tähän kyllä kannattaa laittaa kysymys, jossa kysytään opiskelijan nimeä ja sitä WhatsApp-puhelimen numeroa. Mutta muuten niin tämä on periaatteessa valmis jaettavaksi. Tässä on tämä linkki, jolla kaikki, jotka sen saa, niin voi vastata. Tämä voi myös jakaa QR-koodina tai lähettää periaatteessa sähköpostilla.
Mutta otetaan nyt toi linkki tosta ja kokeillaan, toimiiko tämä ihan tämmöisellä private haulla. Silloin sä tiedät, että pääseekö tätä käyttämään oikeasti. Sellainen, joka ei oma tunnusta tästä, ei nyt sekoittanut vaihtoehtoja. Nyt sen pitäisi tehdä se joo. Jonkin verran tätä on ollut havaittavissa nyt viime aikoina, eli kuvien haku saattaa muodostua ongelmaksi, en tiedä. Microsoftin serverit varmaan käy kuumana. Mut tällä voi luoda tosiaan erilaisia kyselyitä, erityyppisiä. Ja nimenomaan tänne voi siis laittaa myös tekstikenttiä. Pitkän vastauksen tekstikenttiä, eli tällä voi kerätä opiskelijoilta pitkiä kirjoitettuja vastauksia myös näiden monivalintakyselyiden lisäksi. Mutta eiköhän tästä nyt jotain hyötyä ole. Mä teen myös sitten tuosta Swayn käytöstä oman videon, niin se on myös hyödyllinen materiaalin jakamiseen. Tämmöistä.